CV kertoo sun aikaisemmasta työhistoriasta ja sun osaamisesta. CV eroaa hakemuskirjasta sillä, että se tosiaan katsoo sinne sun historiaan, mitä sä oot aikaisemmin tehnyt, ja hakemuskirja sitten kertoo sun persoonasta ja motivaatiosta. CV:ssä sä listaat sun aikaisemman työkokemuksen, ja tehtävänimikkeiden lisäksi niin on aina hyvä myöskin avata sitä, että mitä kaikkea tää tehtävänkuva on pitänyt sisällä. Mitä sä oot oppinut ja mitä sä oot päässyt tekemään. CV:ssä tärkeintä on selkeys. Netistä löytyy aivan älyttömät määrät valmiita CV-pohjia ja niitä kannattaa ehdottomasti hyödyntää. Sä voit kertoa sun harrastuksista siinä CV:ssä, mutta muista linkittää nää myös siihen sun hakemaan työtehtävään. Anonyymi rekrytointi kasvattaa koko ajan suosiotaan ja ammattitaitoiset rekrytoijat ei koskaan syrji hakijoita iän, sukupuolen tai minkään muun tekijän perusteella. Sä voit jättää sun CV:stä kuvan pois, mikäli se tuntuu susta sopivalta. Se osaamisen... Mä en ole kovin selkeä tässä.